Ja meillähän on meneillään semmoinen iso yhteistyöprojekti. Eli viime keväästä alkaen mä oon täällä teidän koululla käynyt osalle ryhmiä luennoimassa hampaiden ja suun terveydestä. Ja sitten siitä poiki ajatus, että mitä jos me tehdään jotain näkyvämpää ja jatkuvaa yhteistyötä. Ja nyt sitten on saatu tämmöinen kilpailu, Osaaja jaa 2013 kilpailu, joka on OAJ:n järjestämää kilpailu, ja siinä etsitään yhteistyökumppaneita yli toimialarajojen. Ja sitten mä ajattelin, että tämä teidän lähihoitaja-opiskelijapuoli ja meidän suun terveys, niin me voitaisiin yhdistää sitten voimavaranne ja näyttää, että mitä täältä Jedusta saataisiin aikaiseksi. Ja mä oon teidän opettajien Sanna Eskolan ja Sanna Finnilän kanssa sitten muutaman kerran tässä palaveerannut ja päätettiin järjestää sitten tällaiset suun terveyspäivät, jotka on marraskuun 27. ja 28. päivällä kaikilla Ylivieskan alakouluilla. Ja nyt te olette ne, jotka toteutatte sitten tämän ja yhteistyössä meidän kanssa. Ja siitä asiasta mä oon tosi iloinen, että te lähditte tähän mukaan, koska tämä kaikki on uutta ja me vasta kokeillaan ja katsotaan, mitä me sitten saadaan tässä aikaiseksi. Joku voi olla vaikka bakteeri, kun näyttelee, niin tämmöiset on lapsille tosi semmoisia purevia juttuja. Ja mitä bakteeri käyttää ravinnokseen, sokeria ja niin edespäin. Hei, tuli mieleen, on semmoinen yksi ihana lastenkirja, kun mistä hammasreiän saa. Joo. Se on erittäin selkeä. Joo. Jos semmoinenkin on, niin voi hyödyntää tätä. Ja mä oon tilannut teille muutamia vaikka pastilleista, brosyyrejä, mutta valitettavasti en ehtinyt saada niitä tänne, mutta toimitaan teille sanoa niitä. Ja kuinka reikä syntyy, siinä on yksi hyvä aihe, jonka ympärille voi rakentaa kaiken muun. Ja happohyökkäys, se on semmoinen sana, joka 3-6-luokkalaisten pitäisi tietää, mikä on happohyökkäys. Se on yksi hyvä asia. Ja meitä lähtee täältä koululta Sannat ja, anteeksi sanoppa sinne on Jaana. Ja sitten hammashoitolasta tulee meitä sitten loput. Eli teille on jokaiselle niin semmoinen tukiaikuinen. Ei tule meitä hammashoitolan puoleltakaan niin kukaan niin seuraamaan teidän sitä asiasisältöä, vaan ihan teitä auttamaan, että te voitte turvaantua, että jos on jotakin kysymistä tai tarvitte tavaroiden kantajaa tai hoitajaa, niin semmoinen niin lähtee sitten vielä mukaan. Hän tulee niin omalla kyydillä, että teidän ei tarvitse sitä miettiä. Mutta aina tulee hammashoitaja tai suuhygienisti, niin tulee joka teidän ryhmään mukaan. Sitten. Jos teillä on kysyttävää, voitte kysyä. Ja mitä tahansa tulee mieleen sitten materiaaleista, eli minulla on jos te haluatte tämmöisen toiminnallisen jutun laittaa, niin minulla on tämmöinen samanlainen koriinteen tuolla hammashoitolassa näitä. Ja sitten kaikenlaisia lehtisiä. Nämä mallihampaatkin on yhdelle ryhmälle käyttää, tai sitten yhdeksi päiväksi yhdelle kouluun, jos joku saa. Eikö niin nämä on hyvin. Ja niille ei ole Laitetaanko me nämä sitten johonkin taululle tai mihin me nämä laitellaan? Mä en ainakaan pysty sitä pitämään, mä en pitää tätä taikassa. Hammasta rupesi hieman jo harmittamaan. Maitohampaalla rupesi olemaan likainen olo. Hänestä tuntui ihan kuin hammaspeikko rupeaisi olemaan ilkeämpi hänelle. Sitä myöten kun maitohammas vain likaantui, rupesi sitä myös hieman särkemään. Miksi Maitohammas itki katkerasti.
päin se on. Eli meillä on 1-3-luokkalaisille tämmöinen hammastarina. Jota meillä vielä on, mutta siihen Niin tulee. Joo. Siinä tulee tämmöinen, että on hammas ja sitten se syö karkkia ja tulee täältä tämmöinen hammaspeikko. Ja siihen tulee reikä ja sitten on hammasharja. Ja sitten mä ajattelin, että siinä voisi olla silleen, että me samalla aina kysellään lapsilta ja kun saa tulla näyttää, että mistä pestään hampaat ja vähän kaikkia siihen. Joo. Ja sitten on hyvät ja pahat ruoat. Eli hammaspeikon luokse vie niin epäterveelliset ruoat ja sitten hampaan luokse terveelliset ruoat. Meillä on esimerkiksi kasvituksia ja viiniä. Ja me jaetaan ne niille, ne kaikki saa käydä viemässä. Sitten käydään niitä vähän läpi. Ei mieti sitä saisi. Se on Hyvää päivää kaikille! Hei, minä olen Latvakosken Anna ja tässä on Alasen Katariina ja täällä Sanna. Ja me ollaan kuule tultu tuolta Ylivieskaan ammattiopistosta ja ollaan lähihoitaja-opiskelijoita. Ja tultiin tänne tänään teille sitten hieman juttelemaan tuosta suun terveydestä ja muutenkin siihen kaikkeen ruokavalioon liittyvistä asioista. Ja ihan ensimmäiseksi meillä olisi kuule semmonen näytelmä teille. Aloitetaan siitä. Eräänä päivänä puhkesi elämään hammas nimeltä Maitohammas. Maitohammas oli oikein terve ja valkoinen hammas. Maitohampaalla oli kuitenkin eräs pahe. Maitohammas rakasti makeaa. Hän suorastaan leijui ajatuksissaan vihreällä niityllä perhosten seassa syödessään sokeria. Maitohammas oli oikea sokerihiiri. Hän oli kyllä joskus kuullut sanottavan, että sokeri voi koitua hammaspeikoksi, jos sitä syö liikaa. Maitohammas kuitenkin tuumasi itsekseen, että peikothan ovat niin suloisia ja pörröisiä. Eihän niistä haittaakaan voi olla. Kului päiviä. Kului öitä. Maitohammas himoitsi sokeria edelleen. Hänen olisi saatava sitä lisää. Lisää. Ja lisää. Pikkuhiljaa maitohampaalta unohtui eräs tärkeä asia. Hänen elämänsä oli ollut yhtä juhlaa. Mutta hammasharja fluoreineen kaikkineen ei ollut vieraillut hänen luonaan toviin. Aluksi tämä ei häirinnyt maitohammasta ollenkaan. Mikäs sen mukavampaa kuin syödä sokeria päivät pitkät, napostella ja saada hampaan ympärille
lämpimältä tuntuva bakteeripeitto. Sen turvassa oli kiva nukahtaa. Ja niinpä maitohammas ja hammaspeikko halailivat toisiaan aamuin illoin. Kului viikkoja ja maitohammasta rupesi hieman jo harmittamaan. Maitohampaalla rupesi olemaan likainen olo. Hänestä tuntui ihan kuin hammaspeikko rupeaisi olemaan ilkeämpi hänelle. Sitä myöten, kun maitohammas vain likaantui, rupesi sitä myös hieman särkemään. Maitohammas itki katkerasti. Miksi minä olen näin likainen ja kipeä? Eräänä aamuna maitohammas pääsi hammashoitajan tarkastettavaksi. Hammashoitaja torui maitohammasta kovasti. Eihän sinua edes erota täältä plakin alta. Maitohammas oli häpeissään. Mutta onneksi kiltti hoitaja poisti kaiken plakin. Ja sai maitohampaan taas iloitsemaan. Tämä johtui siitä, että hoitaja antoi ensiavuksi hädääntyneelle maitohampaalle ksylitolia ja uuden hammasharjan. Maitohammas ymmärsi, ettei se hammaspeikko tainnutkaan oikeasti olla hänen hyvä ystävänsä. Päinvastoin. Siitä hetkestä lähtien maitohammas oppi läksynsä. Harjaa hampaat aamuin illoin. Iloitsee suu ja hampaat silloin. Maitohampaan olo rupesi paranemaan huimaa vauhtia. Ja hän muisti aina joka ruokailun jälkeen ottaa ksylitoli purukumin tai pastillin. Oli perjantai-iltapäivä. Maitohammas oli juuri syönyt välipalan. Maitohammas rupesi pureskelemaan purukumia. Ja jotain yllättävää tapahtui. Maitohammas nytkähti. Ensin vasemmalle, sitten oikealle ja sitten ihan miten sattuu. Mitä tapahtui? Minua pelottaa. Miksi minä heilun?
Sitten tuli hohtava hammaskeiju. Pim! Hammaskeiju heilautti taikasauvaansa ja vei maitohampaan mukanaan. Elämä suussa ei kuitenkaan loppunut. Kului muutama päivä ja maitohampaan tilalle rupesi kasvamaan jotain. Jotain valkoista. Jotain uljasta. Rautahammas! Hammas! Wow! Vahva. Uljas. Voimakas rautahammas kasvoi päivä päivältä. Uljaammaksi ja vahvemmaksi. Hän kukoisti, hymyili ja kiilsi. Hän muisti syödä aamupalan, lounaan, välipalan, päivällisen ja iltapalan, muttei enää napostellut. Hän joi janojuomaksi vettä ja ruoan kanssa maitoa, jonka vuoksi hän vahvistui. Rautahammas ymmärsi, että hän tarvitsi kalsiumia päivittäin, jotta hänen hampaansa ja luustonsa voi hyvin. Rautahampaalla oli aina kuitenkin kumma tunne. Ihan kuin hän olisi joskus luvannut jotain jollekin. Tuumasi Rautahammas. Minä luulen, että elämäni tehtävä on hoitaa itseäni pesemällä hampaat aamun ja illoin sekä käyttämällä ksylitolipurukumia tai pastillia. Vain siten voin hymyillä ja olla terve ja onnellinen rautahammas. Nimittäin mikään ei ole sen kauniimpaa kuin terveet ja puhtaat hampaat. Niiden vuoksi on ilo hymyillä. Muista siis aina. Hymy, jonka annat, palaa aina luoksesi. Kiitos. Huomenta. Huomenta. Istukaa. Joo, huomenta meidänkin puolesta. Eli me ollaan tuolta Ylivieskan ammattiopistosta, lähihoitaja-opiskelijoita. Ja me tultiin vähän pitää teille tämmöistä hammas- ja ravitsemusjuttua tänne. Ja mun nimi on Anniina. Mä oon Kaisa. Ja ensimmäiseksi meillä olisi tietovisa teille. Vähän testata, että mitä te jo tiedätte näistä juttuista, niin te saisitte mennä ryhmiin. Montako teitä on? 16. 16. 4 hengen ryhmä. 4 hengen ryhmä.
Sitten kun olette valmiita ja teillä on ryhmän nimi siellä, niin sitten voitte tuoda vaikka tänne lappusen, niin katsotaan vähän. Sitten voi vielä vähän yhdessä miettiä, että mikä oli ensimmäisen kysymyksen vastaus. Eli montako kertaa hampaat tulisi pestä päivässä? 2 kertaa. 2 kertaa, aivan oikein. Se taisikin olla kaikilla oikein. Eli aamulla ja illalla joka päivä. Sitten toinen kysymys. Mikä vitamiini on hyväksi luustolle? Tyttöistä sieltä joku? No meillä on tällaista D-vitamiini. Yes. Sitten oli 3. kysymys. Mikä on paras janojuoma? Vesi, aivan oikein. Vettä pitäisi juoda joka päivä. Ja aina kun tulee jano, niin mielellään sitä vettä joista, ei niitä mehuja ja limsoja, vaan vesi on kaikista paras. Entä kuinka monta kertaa tulisi syödä päivässä? Vähän enemmän. 4-6. Kyllä, joo. 4-6 kertaa. Eli mitä niitä kaikkia aterioita on, mitä pitää syödä joka päivä? Aamulla, päivällinen lounas, välipala ja iltapala. Pisteitä joka ryhmälle on 1 piste. Mutta niitä ei sitten saa mennä aukaiseen, niitä mitään pakkauksia. Ja riittääkö niitä vaan vähän katsoa ja miettiä? Ja jokainen yrittää arvata, että paljonko tai montako sokeripallaa kussakin tuotteessa on. Olisiko tässä 2? Eli sitten seuraavaksi voitaisiin vähän puhua tuosta, mikä tuolla taululla on, tämä meidän jättikokoinen tupakka. Eli nyt voisitte vaikka siinä ryhmässä vähän miettiä, että mitä haittoja tuosta nyt on tuosta tupakasta ja mitä huonoa se tekee teidän elimistölle ja hampaille ja suulle. Sitten voitte vaikka ihan tulla kirjoittaa tänne taululle, jos vaikka joka ryhmä käy pari juttua kirjoittaa. Keksittekö vielä jotain? Tuleeko enää mitään mieleen? Olette tosi hyviä asioita saanut tuonne, ne on kaikki ihan oikein. Eli... Mä tiedän vielä yhdessä. Joo, käydään siinä. Siinä kiitos. Tosiaan syöpää aiheuttaa, se on ihan oikein. Tupakassa on tosi paljon kaikenlaisia
myrkkyjä ja aineita, jotka aiheuttaa sitä syöpää. Yksistään se tupakan savu sisältää yhteensä yli 4000 erilaista kemikaalia, josta ainakin 50 on syöpää aiheuttavia. Yksistään se savu. Sitten rahaa kuluu, se on ihan totta, se on tosi kallista. Ihan voi mennä satoja euroja, kuukaudessakin on vaikka vuodessa sitten taas paljon enemmän. Haisee, se on ihan totta, haisee tosi pahalle. Että ei ole kiva kulkea tuolla kaupungilla, kun toiset nyrpistelee nokkaa sulle, kun sä haiset niin pahalle. Keuhkot mustuu, kyllä. Siinä on sitä tervaa ja kaikkia näitä aineita, mikä niitä keuhkoja pillaa. Maku ja hajuaisti huononee. Hampaat kellastuu ja lohkeita, ja se on ihan oikein. Ja riippuvuutta aiheuttaa. Tosi voimakasta riippuvuutta. Siinä on se nikotiini siinä tupakassa, joka aiheuttaa sen riippuvuutta.